kuinka monta vuotta olet viihtynyt Nokian työväen teatterin toiminnassa mukana? No, jos toiminnassa mukana, niin tietysti aina viimeisen asti, mutta oikeasti niin mä olin 2004 viimeinen näytelmä, jossa mä olin virallisesti mukana. Että siihen tuli hirveästi vuosia, ja nyt jos mä lasken näin, että kun mä 54 tulin tänne, niin nyt sanotaan nyt, että ensi vuonna on 60 siitä, kun mä oon tullut tänne. Ja koko ajan jollain lailla pyörinyt. Ja sitten kun mä lähdin Tampereelle, niin mä toin tänne sitten asiakkaita sen jälkeen pussilasteissa. Loistavaa. Kaarina, sinä sä jaksat vaan painaa. Montako vuotta sulla on takana? Tulee nyt sitten ensi vuoden puolella 63. Ja kesällä nähdään Kennunokassa, eikö niin? Kesällä nähdään, ihan varmaan. Ellei kova kipu tule päälle, mutta en usko. Mennään näin, täysillä. Minä myös olen ilmoittautunut kesänäytelmään ihan sen kunniaksi, että kaiken kaikkiaan 60 vuotta, kun mä tulin tänne, tulee ensi keväänä ja syksynä. Mikä se kipinä on? Mikä tässä teatterissa on parasta? En tiedä. Ainakin nyt mä oon ruvennut ajattelemaan sitä yleisöä, kun ajattelee, kun saa sen hyvän kontaktin yleisöön. Se on niin hieno tunne, että se niin kuin siitä tulee se palo. Ja kyllä siellä joku sytyke oli silloin alussa ensin, ja se roihuaa ja se edelleen, se ei sammu. Et se on kyllä semmoista tuleliekkiä, eikö vaan? Onko se semmoista huumetta? Tuleeko siihen semmoinen addiktoitunut olo? No kuvittelee, että kun ensimmäisiä vuosia oltiin, ja varsinkin 2-3 ensimmäistä vuotta, niin ei mikään olisi saanut pysymään pois, vaikka olisi kuinka ollut. Lapsen likkakin piti järjestää aina, että en vaan pääsee. Kaarina muistaa samat asiat. Sitä se oli sama. Niin, se oli ihanaa. Se oli tosi ihanaa aikaa. Mennään nauttiin näyttelystä ja iloisesta illasta ikinuorille tytöille. Mukavaa iltaa. Oi, kiitos. Kiitos.